It's Learning on pilvipohjainen oppimisalusta, jonka avulla koulusi on helppo parantaa oppimiskokemusta ja opiskelijoiden suoritustuloksia. Tehokas LMS tukee koulutuksellisia tavoitteitasi yksilöllisen oppimisen avulla sekä luokassa että etäopetuksessa. Kaikki tarvittava löytyy yhdeltä turvalliselta alustalta pääsykertakirjautumisella. Herra Clark on englannin opettaja. Hän käyttää It's Learningia säästääkseen aikaa arviointityössä ja pitääkseen yhteyttä opiskelijoihinsa. Hän voi helposti ohjata oppilaita mistä tahansa ja millä tahansa laitteella. It's Learningin avulla hänen on helppo suunnitella ja jakaa materiaaleja ja tehtäviä, jotka ovat linjassa sisällytettyjen oppimistavoitteiden kanssa. Herra Clark käyttää kirjastoa päästäkseen käsiksi resursseihin sekä suunnitelmien, kurssisuunnitelmien, kokeiden ja oppimateriaalien jakamiseen kollegoidensa kanssa. Analyysityökalut, kuten 360 asteen raportit, antavat tärkeitä tietoja, joiden avulla hän voi tukea opiskelijoitaan paremmin. Hän näkee raporteista, että Aimillä on vaikeuksia kurssitöidensä kanssa ja ottaa häneen yhteyttä. Aimi arvostaa herra Clarkin välitöntä palautetta. Hän käyttää It's Learningia sekä luokassa että sen ulkopuolella suoriutuakseen koulutöistään hyvin. Hän tietää, mitä tehdä ja milloin, ja mitä on tulossa seuraavaksi. Hän voi lähettää opettajilleen viestejä turvallisesti, tehdä yhteistyötä luokkatovereidensa kanssa ja keskustella ystäviensä kanssa turvallisella It's Learningin mobiilisovelluksella. Tekstit, äänivideotallenteet, kokoukset, kyselyt, viestit ja muut interaktiiviset ominaisuudet tekevät oppimisesta hauskempaa ja merkityksellisempää hänelle itselleen ja hänen ystävilleen. Aimin isä, Peter, seuraa hänen edistymistään vanhempien portaalin kautta. Kalenterien, arvosanojen ja muiden tärkeiden tietojen avulla hänen on helppo seurata Aimin menestymistä. Peter on yhteydessä myös opettajiin It's Learningin kautta. Koulun rehtori Andersson käyttää It's Learningia opettajien rutiinitehtävien automatisointiin, oppilaiden edistymisen mittaamiseen ja koulun ohjelmistojen integrointiin, jotka aiemmin olivat hajallaan ja yhdistämättä. Hän voi nyt valita sadoista työkaluista eri koulutuksen tarjoajilta, kaikki yhdellä turvallisella alustalla. Opettaja Clark rakastaa It's Learningia, koska se on rakennettu opettajien avustuksella ja suunniteltu vastaamaan siihen, miten opetus ja oppiminen kehittyvät päivittäin. It's Learning on helppo käyttää, tehokas ja turvallinen. Tehtävämme on voimaannuttaa opettajia, sitouttaa oppilaita ja auttaa kouluja toteuttamaan koulutukselliset tavoitteensa. Yhdessä rakennamme paremman koulun kaikille. It's Learning. Oppimisen ytimessä.